lauantai-aamu. Rikki. Se oli tää kunnon jalkatreenin valmistautumista. Oi, oi. No, salin pitäisi aueta vasta 10:00, mutta tässä odotellaan ulkona poloilämppärit jalassa ja vähän lämpöilee mitä pystyy. Ehtii treenaa kunnon jalko ennen kuin toi aukeaa. Privaatti salisessio, tosin tää päästi nyt nää pari tyttöä sisään samallaan. Tyhjä sali, aukeaa vasta reilun tunnin. Slow, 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 slow. Lentää, mutta se on tässä tehdään näppärästi kasvavia rundeja, eli ekas reisioinnos, sitten sissikyykkyy, seuraavalla rundilla perään tulee smittikyykky, kolmannella rundilla perään tulee vipuvarsiprässi ja sitten vikalla rundilla vielä siihen päälle askelkyykky. Hyvin saa reidet hapoille. Se. 7 8 9. Toka rundi. 3 liikaa. Kommas. Una. Stop. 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 Bien. Okei. Sissi. Bueno. Sissi paska. Siitä paukuttelemaan. Suomen. Ajaa siis. Okei. Okay. Levanta ilas kultaan las piekon ja jää arriba. Una. On kyllä niin okay. Ylös ja alas hissi. Dos. Tres. Okei. Okay. Cuatro. Come on. Cinco. Seis. Come on, Tommy. 8 9 10 11 12 13 14 1 more y 15, ok. Nyt vähän enemmän vauhtia kuin enemmän painoakin. Se. Siete. On karseen tuntunut toi flexaus tossa. Tätä nousta aina kantapäille ja spennaa etureisiä. Vie. Onse. Tose. Tres. 14 15, okei. Okay. Sitten uutuutena vipuvarsiprässi. Siinä on niin. Yeah. 11 12
15, 5 más. 1, 2, 3, 4. Ok, ok. Bueno. Bueno, 14. Stop. Ok, buena. Muy buena. Última. Tästä tulee kuolema. No onneksi joku kaksi liikettä näin sen jälkeen. Pääsee huilaaksi. Dos. Tres. Cuatro. Cinco. Ota sit kädestä vähän vauhtia. Come on. Yeah. 7. Come on. 8. One more. 10. Okay. Ja tulla vaan vähän vauhtia siihen yhteen. Vaan se spenni sinne mukaan. Pune. Jää niitä kunnolla. Okei. 3. 4. 5. Come on. 6. 7. 8. Come on. Se 15 täyteen nyt. 9. 9, 6 jäljellä vielä. 10. 5 jäljellä vielä. Come on. 1. Syttyy vähän siihen nyt. 2. Hop. 3. Hop. 4. Kerro vielä. Arriba. Okei. Buena. Onks tää leveä vai kapea? Jos ne ylös semmoseen niinku levität ne koivet sinne. Joo. Näistä kantapää sisäänpäin reilusti jo. Tälleen? Joo. Okay. Sitten tulee sen ulkosviipille kaikki. Tos! Ota käsilläkin kahvois kunnolla. No niin, sit mennään. Sit pidä vauhtia, pumppaat sitä vaan. Vauhtis. Näin. Tos! Uutta vaan. Stress. Uutta vaan. Sitten. Koko ajan liikkuu. Se 20 pitää tehdä. Come on. Sinkka. Pana up. Seen. Mä koko ajan liikkuu. 7. Alemmas vaan se ja. 9. Jatkuu vaan. 10 vielä. 8 vielä. 9. Jatkuu vaan. 12. One more. Okei. Buena. Muy buena. Oliko heavy? Olis vähän joo. No. Sitten 4. rundilla pian tää ekstraa. Smitti askel kyykky. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. Okei. Sitten jalan vaihto. Buena. Muy buena, Tomi. Tää tosi hyvä. Helppo kuvatakin, kun ei paino. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, vamos arriba. Okei. Ui, helvetti. Se nyt on 4 rundia tehty, aika vitun loppu, mutta vielä ilmeisesti paahdetaan. Hienoa. Sitten vielä loppuu vähän alkuperäistä sissikyykkyä. Hyvää venytystä. 3 5 6 7
8. Vamos, Tommy. 9. 10. 11. 12. 13. 14. One more. 15. Ahora. Sigue aquí. Ajá. Superen amplitudes samma kuin. Nosto, nosto, nosto. 3, lento, slow. 4, 5, come on. 6, come on. 7, 8, 9, vamos Tommy. 10, vamos campeón. 11, world champion. 9, 10, vamos. 11, 12, 13, 14. 5 más, 5 más, 5 más, 5 más, 5 más, vamos. Ven, Tommy. 1, 2, 3, 4 y 5. Buena, muy buena. Ai, aika kova. Tää ei oo hiilaripumppi, vaan tää on hiilihappovesipumppi. Laita sinne, että Koosalo syksyn kisoihin valmistautumassa sarja 87. 87. 87. Mikä vuosi se on? Mikä vuosi se on? Pitää vielä. Kauhia lihaksia. Kauheita ihme epämääräisiä mötkylöitä tuolla noin. Oh. RKP. Poika sanoi, että minulle isken yritettiin autossa ottaa kuvaa, mä olen vähän hauissa sun kuva. Sitten se sanoi, että ei se iskä, että sulla on vaan niinku hauissa semmonen korkea, mutta se ei oo yhtään leveä. Oikeasti sanoo! Mä olen tänään niin jumalauta. Sieltä tulee aika kovaa kritiikkiä täältä. Joo. No, mut ei auta muuta kuin jumpata lisää. Ei auta leveyttä, leveyttä. Vittu mikä ruuhka kaupassa. Siellä Tommi kassalla venailee. Just tehtiin vetää yhden setin perussatkaa ennen kuin... Kanan paskaa! Ei oo sentään kana. Ei oo kalkkuna. Kalkkuna paskaa. Jalat on niin solmus, että vittu miten se istuu. Joutu seisoo ja syömään. Kohta mennään kunnan lisää jalkoja. Joo joo joo. Mitä tässä on? 2 tuntia 15 minuuttia. Ei paha. Pari tuntia myöhemmin. Tässä ollaan taas. Pori homma, pori homma. Täytyy tehdä tää oikein oppinen product placement erittäin vaivihkaan. Mä en onnistu, kun mulla on käsi niin vammaisesti tässä. No niin. Mä voin sanoa, että no bueno. No bueno, ei. No. Onko sulla oma firman paitaa siellä? Ei, ei paljon. Joo, joo. Ensi kerran. Ei voida antaa ristiriitaisia markkinasignaaleja. Joo. Takareisiä. Vähän on ehkä, sanotaan hieman nuutunut olo, kun ehti 45 minuuttia vähän levähtää. Eipä siinä. Kyllä siinä sitten kun lämmittelee 5 minuuttia. Niin ja treenaa puoli tuntia kovaa, niin sun anabolinen ikkuna alta. Joo joo, anabolinen ikkuna ei ehdi koskaan sulkeutua. Siinä pysyy itse kyllä ovikin auki. Sillä alle. Ottaa vähän lepiä ensin. Joo. Valoa tunnelin päässä. Joo, sitten takajaloille superina koukistusta ja tuosta harvinaisen vittumaisen oloista suorajalan maasta vetoa. 8, 9, 10, 11, 13, 14, 15, 16, 17. Tämä on eri tekniikka kuin viime kerralla. 20. Okei. Okay. Sitten. Aika como la primera no bajaba y la última bajó mucho. Fue lo que van a eso. Sinne mennään. Tässä näin ne. Polvet ihan lukko suorana ja tanko pidetään vähän irti vartalosta, eli kaikkien ohjesääntöjen vastaisesti, mutta menee vähän takareisille. Ja sieltä lähtee.
Jep, ja tuollaista lyhyttä hiissausta tuolla alhaalla. Come on. 15 jäljellä vielä, 25 täytyy. 12, 13, 14. Nyt se kymppi vielä, kymppi vielä. 1, 2, 3, 4. Kutonen vielä. 5, 6, 7, come on. 8, 9, one more. Y 10, ok. Muy buena. Así será para todos. 7, come on. 8, come on. 9, 10, 2 más. 1, one more. Y 2, ok. 3, 4, sí. Y 5, world champion. Fácil. Sitten vähän takareisi pyössä. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15, 16, 17, 18. Sitten vähän nousi painoissa. Ja yhden jalan puhutin. Joo. Kaksi vielä. 19. 5 vielä, 5 vielä. 5 vielä. 1. 2. 3. 4. 1 more. 5. Ok. Buena. Muy buena. Pohja talkoo taas. 3. 14. 15. Ok. 1. 2. 3. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, ok. Abajo. Bien. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 14 y 15, vale, también. Ahí, bien. Y vamos. Muy arriba, ¿eh? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, fuera. Bien. Muy buena. Taas vähän aurinko paistaa. Tää on niinku toka päivä putkeen, kun on käytännössä päiväsaikaan
Molemmat kaksi treeniä saatu valmiiksi, eli siinä mielessä ihan positiivista. Ensi viikolla pitää tää vähän yöhukia. Joo. Ei se. Mä pitää varmaan yöhukia tää vielä elokuussakin, mutta ei mahan mitään. No. En mä valita kyllä. Kyllä toi ihan kohtuullisesti silti meni taas toi takajalkasetti, vaikka vähän ehkä väsytti, mutta... Kyllä saa aina ilon irti. Joo. Tätä läskiostoksille ja tästä syömään. Joo, ruokakauppa. Tää on ihan loistavaa. Se on kalkkunaa, riisiä, kylmää vettä ja vähän suolaa. Sitten jälkiruokapöytä. Mä jätkät lankesi lauantai pulloon, nyt vittu pahoittelen. Tää on nyt, tää ei oo tota sallittua. Mut no sugar no taste. Oli ihan pakko ottaa, oli vittu ihan vitu heavy päivä, mutta... Ratkesin. Joo. Pahoittelus. Kaikille. Oho, mun näkyy, että mulla on saatana tanktoppi. Ei ole tanktoppi, näytä pala. En näytä yhtään mitään. Täällä on välin saatana kuumaa, pakko olla. No. Joo. Hyvä meisin. Joo. Hyvä päivällintä. Joo, siis silleen aika tavallaan tiivis tahdissa, kun niinku, mitä siinä oli, 3-4 tuntia treenien välillä ja kuitenkin jalat kahdessa sessiossa. Niin. Täällä viikonloppuna salit oli nihkeästi auki ja ylkkimille pidettiin ihan omat sessiot tossa, kun sali oli vielä kiinni. Mm-hmm. Sitten tulee vähän hoppu viikonloppuisin aina. Mutta huomennakin sali on kiinni, mutta mennään kuitenkin podaan. Päästään privaattisalille ihan niinku todellisesti. Et tänään oli vähän sellainen semiprivaatti, kun sinne päästettiin ne pari tyttöä samalla oveavauksella aamulla, mutta nyt on niinku sitten kiinni ovet ja sinne vaan pumppailemaan. Katsotaan mitä tapahtuu suljettuun ovien takana. Joo.